peruskoulun jälkeen oli vähän, että meillähän opiskelemaan toisen ammatin rinnalle, mutta mä en viihtynyt kaupungissa kuin 1,5 viikkoa. Ja sitten mä menikin porokouluun ja kävin sen. Mutta ainut iso haaste, mitä minä pelkään, on tämä ilmastonmuutos. Minkälaisia haasteita tämä tuopi? Meillä on talvet lyhentynyt hirveästi. Tietenkin se on hyvä poroille, että talvet on lyhentynyt. Mutta sitten taas vastaavasti nuo talvi-suvikelit saattaa pilata porojen kaivoksen ja maat jäätyy. Että se tuopi omia haasteita, mutta että meidän täytyy sen kanssa elää ja oppia elämään.